Elmo tässä Vegalta, terve. Mitä tähtitornilla oikein tapahtuu? Mitä siellä tehdään? Sitä mä mietin tuossa viime syksynä, kun mä tajusin, että täällä Hämeenlinnassahan on tähtitorni, ja minä en ole siellä koskaan käynyt, ja kuitenkin vähän kiinnostaisi vähän niin kuin liittyä. Siellähän on semmonen yhdistys kuin Hämeenlinnan tähtitieteen harrastajien yhdistys, joka siellä pyörii tekemässä jotakin tähtitieteellisiä juttuja varmaan, mutta mä en ole koskaan käynyt millään tähtitornilla ja mä mietin, että uskaltaako siihen edes liittyä. Että mitä jos mä hädituskin löydän Otavan taivaalta, niin nauraako mun pihalle sieltä, jos mä sinne pistän pääni sieltä ovesta sisään. Että mitä siellä sitten oikeasti tehdään, että onko siellä jotkut vanhat ukot tutkimassa tähtien spektrejä ja mustia aukkoja ja muuta semmosia, että no niiden nettisivuilla lukee, että kaikki tähtitieteestä kiinnostuneet henkilöt voivat liittyä siihen yhdistykseen, niin mä sitten menin ja liityin ja nyt mä ajattelin näyttää sitä teille, että mitä siellä oikein tapahtuu. Tänään on aika kirkas ilta tulossa, niin mennään katsomaan. Joo, eli tänään olisi tarkoituksena ottaa Jupiterista kuvaa. Mä haluan nähdä, että miten tämmönen tavan tallaja pystyy näkemään tätä maan pinnalta. Kuinka paljon yksityiskohtia me voidaan erottaa Jupiterista. Kuinka hyvä kuva me voidaan saada aikaiseksi. Ja Jupiterin mä haluan kuvata, koska se on vaan niin upea kohde kuvata. Ne pilvet on jatkuvasti liikkeessä. Sillä on se valtava punainen maapallon kokoinen pyörimyrsky. Ja jos me ollaan tosi onnekkaita, niin me ehkä saadaan kuvattua, kun yksi niistä Jupiterin kuvista heittää varjon siihen planeetan pinnalle. Mä en tiedä yhtään mitä me saadaan aikaiseksi, mutta mennään koettamaan. Joo. Näyttää, että me ollaan tänään ihan yksin täällä. Sitten ei muuta kuin kamat kassiin ja putki tulille. Alempaa luukkua ei tarvitse avatakaan, koska Jupiter on sen verran ylhäällä tuolla tällä hetkellä, että tää riittää, tää ylempi luukku menee ihan hienosti. Sitten putket virtoihin ja suuntaus. Ja sen jälkeen alkaakin sitten se vaikein osuus. Ja tuliko niitä vaikeuksia? Tulihan niitä. Joo. Eli Jupiter on jossakin siinä lähellä, mutta koska se ei näe kameran sensorilla, mulla ei ole mitään hajua missä se on. Ajattelin ensin kurkata tuota Veenusta, kun se on tolleen sirppinä kaikkein hienommilla. Tälleen läppärin kauttahan ei saa ihan samaa kokemusta kuin omilla silmillä, mutta komea se on silti. Ja Veenuksellahan samanlaiset vaiheet kuin Kuulla, eli just tällä kuvaushetkellä Veenuksen aurinkoa kohteleva puoli on valaistu, mutta myönnähän se täältä vähän sivusta. Mutta nyt haetaan se Jupiter. Jupiter löytyy tällä hetkellä Härän tähistöstä, tuosta Orionista vähän yläoikealle. Ja nyt viisaammat ja kokeneemmat näkee ehkä jo tässä vaiheessa, että minkälaiset ongelmat meillä kohta on alkamassa, mutta ei mennä ihan vielä asioiden edelle.
Nyt on kyllä vähän kamala. Nyt on kamala. Sitten ei muuta kuin kamera paikalle ja aletaan ottaa kuvaa. Mutta. Ei näy mitään. Joo. Eli Jupiter on jossakin siinä lähellä, mutta koska se ei näe kameran sensorilla, mulla ei ole mitään hajua missä se on. Ja tässä sitten päästään ongelman numero 1. Jos me syötetään noin meidän kaukoputken ja kameran speksit tähän simulaattoriin, niin me nähdään, että meidän omilla silmillä tämän kaukoputken läpi meillä on tosi laaja näkökenttä. Me löydetään Jupiter ihan helposti, mutta kun me kytketään tuo kamera paikalleen, niin tuo näkökenttä pienenee tosi paljon. Eli Jupiter on paljon vaikeampi saada osumaan siihen kameran sensorille. Ja ongelmaa pahentaa vielä se, että ilmeisesti tämä ohjelma, jota mä käytän, pienentää kuvakenttää vielä entisestään, niin kuin hyvin näkee tuon Venuksen kanssa. Eli tämä on se, mitä kamera näkee, ja tämä on nyt se, mitä mä näen omin silmin. Nyt mun pitäisi omilla silmillä linjata tuo putki niin, että kun mä kytken kameran paikalleen, niin tuo planeetta on valmiiksi tuossa sensorilla. Ja jos te nyt mietitte, että miten mä löysin tuon Venuksen tuohon kohdalle, niin se oli ihan tuuria. Se oli melkein saman tien siinä sensorilla. Mites nyt tehdään? No nyt me aletaan haarukoimaan. Mä voin siinä seikkailla siinä edestakaisin tuolla kaapulalla ja se on ihan onnenkauppa, jos mä sen sitä kohdalle saan. Mut yritetään. Siinä, nyt löytyy. Nyt löytyy. Ja näytä. Siellä pikkasen pilkottaa siellä. Nyt löytyy. Siinä. Hyvä, noniin. Siitä löytyy. Nyt enää tarkennusta. Ja sieltä se alkaa tulla esille. Jupiteri on aika suuttuinen nyt tänään, koska tuo ilmakehä on sen verran liikkeessä, mutta ei hätää, kyllä me tosta päästään vielä parantamaan. Nyt me otetaan tuosta Jupiterista jonkun aikaa videoa. Sitten me pakataan kamat, pistetään torni kiinni ja loput me hoidetaan läppärillä. Joo, ennen kuin mennään katsomaan se kuva, mikä saatiin aikaiseksi, niin tää on aika perusilta, aina kun mä tänne tornille tuun. Se on semmoista uuden opettelua, kaluston opettelua. Koetaan joskus tulevaisuudessa saada semmoisia kuvia aikaiseksi, että niitä kehtaa vaikka työkaverille näyttää sitten kahvitauolla. Ja jos sinua aihepiiri yhtään kiinnostaa, niin ehdottomasti kannattaa liittyä lähimpään tähtitieteelliseen seuraan. Meidät löydät täältä Hämeenlinnasta, täältä Koirakoulukatu 3. Ota myös tää kanava tilaukseen, niin pysyt kärryllä, että mitä täällä tapahtuu. Meillä on myös Facebook-sivut, sieltä löydät myös ajantasaista tietoa näistä tähtinäytöksistä ja muista sen kaltaista asioista. Joo, mennään katsomaan se kuva sitten. Joo, eli nyt me ajetaan suttuinen ilmakehän vääristämä video muuttamaan tämmöisen ohjelman läpi. Ihan ensin siitä videosta stäkätään kaikki parhaat yksittäiset kuvat yhteen ja hylätään ne huonoimmat. Sen jälkeen meille jää yksi hyvänlaatuinen kuva, josta me yritetään sitten kuvan käsittelyllä onkin esille ne kaikki yksityiskohdat ilman, että se lopputulos näyttää liian prosessoidulta. Punainen pilkku oli kuvauspäivänä Jupiterin toisella puolella, niin
sitä ei päästy näkemään ja kuiden varjotkaan ei myöskään sattunut kulkemaan nyt tuon planeetan yli. Mutta tälle ihan ensimmäiseksi planeettakuvaksi, mitä on ikinä ottanut, niin tää on aika hieno.